Kauppavideo. Elikkä tosiaan... Oho, se on väärin. Tosiaan kun mä en... Ei se voi näin käpä. Tosiaan kun mä en oo tosiaan laittanut mitään videoa pitkään aikaa. Tää on silleen järkevää videoa. Mä teen järkevän videon. Mulla on tämmönen. Mun pitää saada tälle semmonen... Vuoka. Niin että tuota... Mennään nyt kauppaan. Tää on semmonen järkevä video. Myöskin tota budjettiongelmia. Hesburgeri on maistunut ja sitä erottaa. Niin. Tää vaan katsellaan, että minkä hintaisia ne on. Mut porkkaa pitää ainakin ostaa. Ja jotain... Hyvä. Oota, pitää kuvata semmonen oven avausvideo.